ja mulla on tänään taas vapaa päivä, kello on 10.36. Olen herännyt tuossa 9 maissa, mutta makasin sängyssä, yritin vielä saada unta, mutta en saanut enää nukuttua. Ja sitten vaan selasin siinä kännykkää ja nyt vasta nousin ylös. Mulla on tänään kampaa ja ihanaa pitkästä aikaa, saa tukkaa vähän kuosiin. Ja muutenkin ajattelin vähän taas kuvailla ja höpötellä, että mitä tänne oikein kuuluu. Tässä on mun aamuarsenaali. Täällä on maitohappobakteeria, kofeiinitablettia, sitten on D-vitamiinia, C-vitamiinia, B-vitamiinia sekä vielä triplarautaa. Lähtisikö näillä päivä käyntiin? Ja sitten mulla on tässä Eeva-lehti, jonka on tilannut joksikin aikaa ja eilen rupesin lukemaan tätä ja jäi vähän kesken, niin näistä startataan vapaapäivä. Joo, ja siis tosiaan vietän vapaapäivää, ei ole vielä lomautuspäiviä. Kerron niistä kuulumisista tuossa vähän myöhemmin, mutta nyt mulla itse asiassa tänään vapaa, sitten mulla on huomenna vielä töitä ja sitten mulla on tuommoinen 10 päivän vapaa putki. Mulla on ylitöitä sen verran, niin mä pidän ne ylityöt pois nyt sitten tuossa juhannusviikolla. Niin ihan toisaalta mukava pitää vapaata. Mä en tiedä kuinka mä maltaan olla töistä pois. Mutta siinä mielessä mukava pitää vähän vapaatakin, koska mullahan ei siis talvilomaa ollut, niin. Ja oon tehnyt tosiaan aika paljon töitä, että tuossa ylitöitä kertynyt, niin nyt sitten on enemmän vapaita tiedossa, ehkä tulee kuvattuakin vähän enemmän. Tässä on hyvä juttu taas kerran, mitä luen. Tässä on näistä, että kun nythän on puhuttu paljon näistä, että kun päälle viisikymppiset ei niin kuin, tahossa jää enää töitä tai on tämmöistä ikäsyrjintää työelämässä, niin täällä on hyvä tämmöinen kommentti, tämä on siis joku tämmöinen johtamisen ammattilainen Reetta Rajala, josta tämä kertoo tämä juttu, mutta täällä oli tämmöinen, missä mä nyt näin sen, mä luin jo tämän koko jutun, mutta täällä oli, tämä viittaa, tämä Reetta tämmöisiin tutkimuksiin, joiden mukaan 55-60-vuotiaat ovat monin tavoin loistavia työntekijöitä ja nykyään myös entistä kovemmassa kunnossa. Ja sitten aivotutkijoiden mukaan, niin monilla ihmisillä on luovuushuippu noin 50 puolivälissä. Että ja sitten tässä on, että sen ikäiset ihmiset on myös tuottavimmillaan ja sitoutuneempia työhönsä kuin nuoremmat. Sitten on toki itse huolehdittava osaamisensa päivittämisestä ja siitä, että pysyvät relevantteina työmarkkinoilla. Mutta joo, mielenkiintoista juttua taas. Ihan vaan tässä ohimennen kommentoin lukemaan. Saisin niin kuin itseni kuosiin. Täällä mun tämmönen rasia, missä mulla on kaikki kulmien värjäyssysteemit. Mä oon joskus tuolla Instan puolella esitellytkin, että kuinka mä nämä mun kulmat värjään, mutta siis mulla on täällä siis tätä, tässä on joku muotovahtopurkinta, jonkun korkki. Ja sitten tässä on tämmönen tikku, mikä tulee noitten väriaineiden mukana. Sitten mulla on täällä vaseliinia. Sitten kun mä oon värjännyt, niin mä
muotoilin mun kulmat, niin mä käytän siinä vaseliinia. Sitten täällä on hapete ja sitten mulla on tämmöset väriaineet. On siis ihan netistä tilannut. Tässä on ruskeeta ja tässä on mustaa. Elikkä näillä mä värjään mun kulmat. Katot, saisinko mä tätä kameraa alemmas. Mulla on niin tavaraa tuossa. Purnukoita tuolla, ettei tiedä kehtaanko näyttää, mutta katsotaas. No joo, yrittäkää olla välittämättä tästä kaikesta muusta romppeesta, mitä täällä näkyy. Se teitä kiinnostaa, mutta joo. Ja sitten mulla on täällä siis ihan partateriä, millä mä siis muotoilen kulmat, mutta siis teen näin, että laitan molempia värejä noin sentin verran. Miten mä näyttäisin? Sentin verran päästän tuohon. Tässä on ruskeeta. Ja tässä on mustaa. Ja mä siis sekoitan näitä kahta ihan sen takia, koska musta tuntuu, että jos mä laittaisin pelkkää mustaa, niin siitä tulisi liian kova. Ja sitten pelkästä ruskeesta niin ei tule riittävää syvyyttä, niin mä käytän niin kuin molempia. Mä sekoitan kahta väriä. Sitten mä laitan noin 10-12 tippaa tätä hapetetta. Noin. Ja sitten sekoitellaan. Noin, nyt siitä on tullut tommonen tasainen massa. Sitten mä vaan levitän tän kulmiin ja ripsiin yleensä myöskin, melkein aina. Mä en tiedä minkä verran te nyt näette tosta, kun mun on pakko katsoa tuohon peiliin. Ja mulla on itse asiassa tässä palannut lamputkin tuolta ylhäältä. Vähän huono valo tässä pimeässä saa tehdä, mutta mun on pakko tästä peilin kautta tehdä. Mä en saa kameraan oikein mihinkään muualle. Niin. Mutta siis joo, ensin kulmaharjalla ihan vain harjaan kulmat. Ja sitten mä laitan tätä väriä. Tällä tikulla siis levitän. Ja nyt soi puhelinkin tietysti. Tuo on aika iso pala, mikä se on syönyt. No sä oot kattonut kuitenkin, ettei sitä löydy mistään. No en mä ainakaan löydy sitä mistään. No. Näittekö te? Ne on kanssa. Joo. No niin, nyt on vähän julmat kulmat, mutta tosiaan tytär sieltä soitteli FaceTime-puhelua, niin sillä väliin sitten samalla levitin nyt kulmiin ja sitten ripsiin. Ja siis mä laitan ihan reilusti tätä. Mua ei haittaa, vaikka se menee ihoon. Mä en laita mitään vaseliinia ympärille tai mitään muutakaan. Mä vejän vaan tuohon kulmakarvojen päälle tämän väriaineen ja sitä tarttuu ihoonkin, mutta se ei mua häirihe. Se lähtee päivässä pois siitä. Ja siis suositusaikahan näissä on, taitaa olla joku tyyliin 10 minuuttia, että pitää näitä. Mutta siis mä häveän puoli tuntia, että niistä tulee kunnolla tummat ja että se väri pysyisi. Ja mä laitan aina kännykkää, siis ajasti mennytkin. Mä laitoin puoli tuntia näin. Ja pikkasen ripsiinkin tosiaan, sanoinko mä jo, levitin tota. Ja nyt mä annan vaikuttaa sitten tämän sen puoli tuntia. Sitten mä pesen pois. Ja sen jälkeen, kun mä oon pessyn nämä pois, nämä aineet, ensin pyyhin paperilla tietysti enimmät ja sitten vielä putsaan loput. Ja sitten kun mä oon pessyn nämä pois, niin sitten mä laitan näiden päälle, siis ihan näiden kulmakarvojen ja ympäristön päälle vaseliinia. Ja sitten mä vejään ihan partaterällä muotoilen nämä. Mä en jaksa nyppiä, mä en tykkää nyppimisestä, siis kulmakarvojen nyppimisestä. Musta se käy kipiä ja se on hiasta. Mä vejään partaterällä aina. Oon tehnyt näin jo vuosikymmenet. Ja hyvä tulee. Kohta näette sitten lopputuloksen. Tai jossakin kohtaa. Mutta tää on mun tapa tehdä tosiaan kulmat. Ja joo, nyt antaa vaikuttaa. No niin, puoli tuntia on mennyt. Mä kävin sillä välin suihkussa. En pessy hiuksia, koska tosiaan lähden kampaajalle, mutta muuten pesin itteni. Ja nyt kun puoli tuntia on kulunut, niin mä poistan tästä ensin ylimääräiset. Ihan näin paperilla, mitä irti lähtee. Noin, ja sitten loput vielä.
värjätty. Ja nyt mä laitan sitten vaseliinia niihin, jotta ne tavallaan pysyy paikallaan. Ja sitten tuo partaterä luistaa tuossa iholla. Tääkin jo niinku oikeastaan irrottaa melkein kaikki ylimääräiset tuolta ihosta sitten. Nuo värit. Sitten mä otan vähän paperia. Ja mulla on tosiaan ihan näitä chileten tämmösiä miesten partateriä. Näitä, millä mä niin kun muotoilen. Ja mä otan pikkasen palasen vessapaperia, että tavallaan mä saan kiristettyä mun ihon ja muotoiltua sen avulla. Tässä on sitä uusia teriä, kun rupeaa olemaan tylsiä. Ja täältä mä vaan tavallaan otan kaikki reunolta kaikki hajakarvat pois. Muotoinen siistimmäksi. Ja tavallaan tällä toisella käellä niin kun vejän tuota ihoa sillä, että se on niin kun kireellä. No joo, nyt alkaa suunnilleen olla. Ja sitten vaan ylimääräiset vaseliinit taas pyyhkästään pois. Ja sitten mä vähän meikkaan ja siistiydyn muuten. No niin, nyt on meikki laitettu ja tämmöiset tuli kulmista. Ja nyt mulla rupeaa olla vähän kiire kampaajalle. Kiva, ulkona sataa vettä. Mä en ollut tietysti yhtään varautunut. Ja siis ei muuten mitään, mutta kun mä tuun takaisin, mulla on valkoinen huppari ja justiin punaiseksi värityt hiukset. Että toivottavasti takaisin tullessa ei saa vettä, koska sitten mun hiuksista voi tarttua tähän huppariin väriä, niin pitää olla vähän tarkkana. No niin, täällä on kampaajareissu takana ja uusi tukka. Mitäs mä nuo silmälasit laitan? Tämmönen tuli hiuksista. Laitettiin nyt vähän tämmöstä vaaleita raitaa tähän kaveriksi. Oikein on taas kiva. Tykkään kovasti. Ihanaa vähän tämmöstä vaihtelua. Ah, kyllä tällä nyt kelpaa täyttää 50. Siis mullahan on tosiaan pari viikon päästä synttärit, täytän pyöreitä. Niin sanoin, että kampaajalle, että sellaiset hiukset, joilla voi täyttää 50. Olisiko nämä nyt semmoset? Mitään juhlia ei ole siis suunnitelmissa, en aio sen kummemmin juhlia. Hei, jos haluatte muistaa mua mun syntymäpäivän kunniaksi, mitkä on siis pari viikon päästä, niin voitte laittaa viestiä mulle videon alle tai sitten toki Instagramin kautta tai sähköpostilla. Ja jos haluat antaa mulle lahjan, synttärilahjan, niin jos et ole tilannut vielä kanavaa, niin tilaa se viimeistään nyt. Siinä on mulle synttärilahja. Joo, mutta nyt mä lähden kotia ihastelemaan mun uusia hiuksia. Ja en muuten kastunut, kun lähdin tuolta kampaajalta. Siis täällä on varmaan satanut koko ajan, en tiedä. Mutta just nyt oli taukoa, niin pääsin kuivana sitten autoon. Niin ihan hyvä. Ai että, on tää aina yhtä ihanaa. No niin, kotona ollaan. Ja voi että, kun tästä tuli ihana tästä tukasta. Voi että, tykkään tosi paljon kyllä. Ihana. Ihanan värinen taas. Ai että. No niin, mä ajattelin tässä vielä päivän päätteeksi jutella hetken aikaa kuulumisia. Mulla oli ajatuksissa siis siitä lomautusuhasta vähän puhua ja sitten pikkusen koira-asiaa, eli sen verran koira-asiaa ensin, että nyt on tosiaan perheenlisäystä saapunut tyttärelle ja tosiaan esimerkiksi tämänpäiväinen puhelu, niin lähinnä keskusteltiin koiran kakan koostumuksesta, eli myös tällaisia asioita voi
äidit ja tyttäret puhua puhelimessa. Se on sitä vauva-arkea. Ja siis koira on tosi hellyttävä. Tässä on kuva. Tyttären luvalla julkaisen sen, niin kun hän tulee sisaruksensa kanssa Suomeen. Se on lentokentällä otettu kuva. Ja tämä etumaine on siis tyttären koira ja sitten takana on hänen sisaruksensa. Ja tuossa varmaan juhannuksen tienoilla ne tulee tänne sitten, niin pääsen minäkin näkemään koiraa ja siitä sitten teillekin vähän varmasti videoa enemmän. Mutta sitten näihin lomautusasioihin se varmasti kiinnostaa kovasti. Ja tämä niin kun on semmoinen kyllä asia, joka tuntuu, että tämä koskettaa hirveästi muitakin kuin mua. Siis sillä lailla ei nyt tämä mun asia, henkilökohtainen asia, vaan siis se, että lomautuksia on tosi paljon. Mä katsoin, että nopeasti, niin esimerkiksi tässä nyt lähialueella, niin tämä Valio on alkuvuodesta, siellä on ollut lomautuksia ja oliko YT:tä ihan irtisanomisia taisi olla. Ja sitten tuo paikallinen, tämä e-print, niin siellä on ollut YT:t nyt ja myöskin irtisanomisia. Ja sitten oli nyt justiin oli uutinen, että tämä ruokavirasto, siellä on ollut YT:t ja irtisanotaan, oliko peräti 93 ihmistä vai mitä se oli. Et tosi paljon on nyt näitä tämmöisiä uutisia tai sitten jotenkin nyt vielä pomppaa enemmän omaa silmää. En ole yksin tämän asian kanssa, mutta siis oma tilanteeni on tällä hetkellä se, että meillä on tämmöinen infotilaisuus ollut, nämä muutosneuvottelut on nyt niin kuin päättynyt ja lomautuksia tulee maksimissaan 90 päivää ja ne tulee pitää tammikuun loppuun mennessä ja tällä tietoa niin oliko 22 päivää pitäisi pitää syyskuun loppuun mennessä. Mä en tiedä vielä tarkkaan niin kuin omia päiviäni, ne varmasti tarkentuu myöhemmin, mutta sen tiedän, että meillä on tässä tämmöinen sesonkin aika eessä alkamassa, niin tämä heinä-elokuu todennäköisesti niin kuin mahdollisimman pitkälti rauhoitetaan sitten näistä lomautuksista. Asia sitten tietysti tarkentuu, että tämä on nyt se, mitä mä tällä hetkellä niin kuin tiedän ja tosiaan en ole vielä sillä lailla tarkemmin oman esimieheni kanssa keskustellut, että koska mun henkilökohtaiset lomautuspäivät sitten on. Tietysti sillä lailla on vähän mietityttänyt, että kuinkahan rahatilanne kärsii. Olen yrittänyt ottaa tämän sillä lailla, että okei, mennään päivä kerrallaan ja tämä ei ole maailmanloppu ja toivottavasti ei tule irtisanoutumisia tai irtisanomisia. Tämän myötä, että päästäisiin näillä lomautuksilla nyt sitten vaan tämän ajan yli. Ja et yritän sillä lailla, että yritän ottaa tämän loman kantilta. Sillä lailla, että jos vaan rahallisesti pärjään, niin otan tämän sillä lailla. Mutta jos rupeaa näyttää, että menee taloudellisesti liian tiukille, niin sitten mä yritän ehkä löytää jotakin lisätyötä tai jotain. Pitää nyt katsoa tilanteen mukaan ja sitten riippuu vähän, että kuinka ne nyt menee sitten ne lomautukset, niin kuin ne päivät, että paljonko niitä nyt tulee ja missä kohtaa ja näin. En oikein tosiaan tiedä tästä, kun tämä on itsellekin niin kuin uusi tilanne, en ole koskaan aikaisemmin tämmöisessä ollut, niin on niin kuin uutta asiaa itsellekin. Tosiaan mulla on nyt pian ylitöitä pois, mulla on ensi viikko lomaa tai tavallaan ylityövapaita. Mulla on aika paljon tullut tässä talven aikana ylitöitä, niin mä pian ne pois ja sitten mulla on heinäkuussa myöskin lomaa, niin ne on nyt ainakin tässä ensin ja katsotaan sitten, mitä tuleman pitää. Pian kyllä teitä ajan tasalla ja kerron, että kuinka asia etenee ja kuinka mun käy. No siinä oikeastaan nyt, mitä tällä hetkellä itse asiasta edes tiedän, että tällä mennään tällä hetkellä enempää, en osaa siitä sanoa. Eikä, mä yritän olla stressaamatta asiaa. Totta kai se välillä on sellainen mielen päällä ollut, mutta mä yritän niin kuin ottaa päivä kerrallaan tosiaan ja ajatella, että asiat järjestyy. Ja sainkin mukavaa kommenttia, että älä murehi liikoja, että asiat järjestyy, mutta
Mutta kun yksin taloutta pyörittää, niin onhan siinä kuitenkin aina vähän miettimistä, että tuota saa laskunsa maksettua niin sen vuoksi. Mutta joo, nyt kello rupeaa olla sen verran, että mä tajan ruveta lopettelemaan tätä videoa. Ja lähden tuonne pesemään kasvoja iltapesulle ja hampaiden pesulle ja nukkumaan. Huomenna on taas työpäivä. Mutta kiitos hei, että katsoit tämän videon ja toivottavasti tykkäsit ja pistä peukkua, jos tykkäsit ja tilaa mun kanavaa ja laita kommenttia ja saa laittaa synttäriterveisiä. Mä voisin lueskella niitä sitten jossakin kohtaa. Mulla ei tosiaan ole ajatuksissa mitään sen kummempia synttäreitä viettää. En tiedä mitä teen. Olisi kiva vähän johonkin reissuun lähteä. Ja ehkä niin kuin jotenkin juhlistaa sitä mun läheisten ihmisten kanssa, mutta mitään niin kuin juhlaa humua ei ole tiedossa tai en ole järjestämässä mitään sen kummemmin, mutta katsotaan. Mutta teidän kanssa mä voisin juhlia sitä ihan lukemalla teidän kommentteja ja tilatkaa kanavaa, niin se olisi iso juttu mulle. Mut hei, kiitos ja oikein ihanaa päivää sulle ja palataan taas. Moikka! Joo.